Pallo ilmaa, pallo ilmaa, molade! Aivemme tunti teke killaa. Pallo ilmaa, pallo ilmaa, ei herra tänne tullu juomaan mitä limsaa. No niin, tervetuloa mukaan uuteen jaksoon. Tänään onkin vähän erilaisempi päivä. Ei laiteta palloa ilmaan, vaan tultiin keilaamaan. Eli mennään laittaa tänään kunnolla pallo rulliin, rulliin. Ollaan siis Sellon Bowl-sirkuksessa. Tulla katsoa mikä näköinen mesta. Ekana keilahalli, tuut, vaihat kengät. Kuuluisaakin. Onkohan tää niin pientä kokoa? Eiks äijällä joku 3-7 jalka? Koko suoraan 40. Kato, sliksi pohja. Aika, ei mä haluun tarra. Ne on, se on hyvän onnen keilakenkä, kun niissä on tarra. Ai. Mulla on 4-4. Se on miehen kokoinen kenkä. Mitä ne sano niistä isojalkaisista miehistä? Niillä on isot kengät. No niin, kengät on saatu. Kuvaappa muuten vähän. Hei! Jos ei toi keilaus maistuttaa ja siinä ottaa dööneri, niin voi tulla hyvin laittaa bilistä ilmaa. Sieltä löytyy jotain fasiliteetteja. Noihin meillä ei ole pääsyoikeutta. Mut me vaihdetaan kengät ja jatketaan kohta. No ei se haittaa. Ja nytten kun kengät ollaan saatu vihdoin vaihdettua, eli lähtee Michael Jacksonin liikenteeseen. Haluan esitellä teille kaikkien aikojen keilasmyykin. Tää on tällainen hyvän onnen. Niin. Tätä pitää hieroa tällä. Ja antaa kevyt busuelisuudelma. Mutta ollaankin, kun ollaan paikan päällä, nyt näette jotain kauniita. Hei, yksi kysymys nopein. Mistä noita huppareita saa? Katoppa, tossa lukyy palloilmaastore.fi. Sieltä seinäkialaisesti rulliin. Oi. Tänään ollaan hohtokeilaamassa. Tää on hyvä, koska kaverit, kun hohtaa, niin pitää keilapaika hohtaa. Kato. Tää löytyy. Onks toi paikka kiihottavin asia? Tää on se paikka, missä mut nähdään aika usein tässä odottamassa, että saa sanoa, että hei. No laitetaanhan pausselle sit hetkeksi. Voitais ottaa pari kaveja. Aura maistuu. Siinä näkyy vähän täältä saa kato napsia ja shottia. Jätetään ne vielä hetkeksi rauhaan. Joo, ei tänään. Sitten tää näkyy tällaista baarimenua. Törmous on monta sivua vielä. Tietää, että on rinkkiasiat kunnossa. Ja täältä saa myös pädi. Me syödään myöhemmin. Iso tuoppi. Kato, mies hymyilee. Se on. Tää kuuluu keilaamiseen. Niin kuuluu. Kuuluu kyllä moneen muuhunkin juttuun. Niin se kuuluu konseptiin. Otatko ihan pienen hetki, kun mä otan huika. Ja mies hymyilee taas ekaa kertaa. Vuoden ensimmäinen huika konseptiin kuuluva, eikä ole kuu 5. päivä tammikuuta. Mutta hei, meillä on tänään laatupeliseura seuraa. Kaverit, jotka osaa oikeasti pelata kaikkea muuta kuin keilaa. Käydään esittelemässä meidän peliseura. Me pelataan tänään radalla 13. No niin, joo, mä oon kännykällä täällä. Siellä on. Ketäs täällä on? Täällä on OG-hieroja, palloilmaa. Tulevaisuuden tähti. Ja Benny Benassi. Kaverit saa guacamolea tänään. Ja niin puuttuu keskialue. Äijät on myöhässä. Perimus, onhan tää nyt nättiä. Tiedättekö, että tuu tähän pöydälle. Täällä on kaikki valmiina. Siellä näkyy keilat. Mut täällä on tällainen ekstra siisti juttu, minkä mä nyt esittelen teille. Täällä on tällainen oma pieni tabletti, missä voit tilaa olutta, eli konseptiin kuuluvaa, hintakin on aika kiva, eli ei ole paha, ja kaikkea muutakin. Näin tämä pitää olla, ja tossa voi painaa vaan pyydä palvelua. Onhan tää nynättiin! No niin, eli ripo. Ollaankin saatu pelit kuntoon pikkuhiljaa. OG-hieroja painaa tonne koneeseen vähän nimitietoja. Otetaan alkuun sillä, että me pelataan kaikki vähän lämmitellä. Otetaan touchi. Annaan ranteet lämpimis. Niin, katsotaan, että se pallo lähtee rulliin. Ja kerran näytettävä. Jarno! Ja sen jälkeen nopee panoraam. On hieno paikka, termos! Mut meillä on tänään sellaiset pelit, eli pallo ilmaa pojat pelaa.
toisiin poikkiin. Heitä vastaan. Tänään sillä lailla, että me pelataan tiiminä ja niin kuin ensimmäinen aloittaa, niin toinen heittää paikka heiton. Ja me pelataan sillä lailla, että sitten lopputulos, jos meille tulee 300, noin tulee 150, niin jokainen piste on 1 euron arvoinen. Eli se on meidän vetsi tälle päivälle. Kun me lämmitellään nyt vähän ja kohta palataan astialla. Mitä saisi olla? Ihan katsotaan mitä talo tarjoaa. On virvoitusjuomaa ja ruokaa eli food eli fadi. Löytyy myös naga eli snacksi. Kato. Törmos. Tuo on muuten paita minturaisessa. Nyt tulee reenikierroksia täyskaato. Aha. Welcome to my life. Helppoa ja kiva. Hei! Noin läheltä, ettei osu kärkimiinaa ja leviäis koko paketti. Ensimmäisen keskioluen jälkeen yleensä pivataan snagaa tai ruokaa. Täältä näin, kato ruoka. Kombolautanen on tulossa. Aha. Ja sit otetaan pari pizzaa sieltä. Diavola on tulossa. Ja pizza grudo e grana, kyllä halli. Kyllä täällä, hei, täällä toimii muuten palvelu. No niin, reenit on reenattu. Ollaan saatu semmonen tilanne päälle, että nälkä alkoi hiukkomaan. Eli ruuat tuli pöytään ja tämähän tässä on sitä kaunista tekemistä. Esitteles. Täällä on tämmönen kaikkiaikoinen snäkkilautanen. On kanakkoipea, on ranee, on kaikki rengasta ja tietenkin majoneesia. Ja seuraavana. Sitten on pizza diavololo. Diavola. Ja sit löytyy rukolaa paremmat kinkkus myykin. Niin, ja sit on pari juustoa. Me nautitaan nyt pädeistä, sit meillä alkaa kaikki aikoja pelit, eli Rahuli pelit. Cello Bowl Sirkuk ja se uus baari meni. Tulkaahan kokeilee, on aika vihan. Ihan alkuun ennen kuin pelit alkaa, mä sanon nopeasti, että www.palloilmaastore.fi. Se on aika mintti samaa. Termos! No niin, mut sit asiaa. Ruuat on vähän syöty, maha täynnä uutta keskiolutta, eli konseptiin kuuluvaa tulossa ja nyt alkaa peli. Se on me vastaan noin. Saatte niin pahasti guacamoleen! Ai. Nopein juttu vielä sellainen, eli onks tää niin paljon kuin pisteit tulee, se mikä meidän pisteiden erotus, niin sit niinku piste on per euro, en tiedä ymmärsittekö, mutta... Minä ainakin ymmärsin. No niin, ja tuloskortti näyttää puhdasta nollaa molemmilla ja sit mennään. Mä voin aloittaa nyt. No, mä kuvaan, kun sä juot sitä kaljaa nyt hetken. Luotto 9 lastenpallo, mut tää toimittaa. Nyt mennään. Aika väsynyt, mut mä luotan nahkasuhun. Me heitetään aina vuorotelle, eli toinen kun aloittaa, toinen lopettaa. Sit siinä tulee välillä aina kaksi heittoa putkeen, mut se ei haittaa. Sudenpeitto tuuppas äsken kakkosen, mikä on helon vetin väsynyt. Niin mä taitan nyt paikan. Come on! Sitten on team tuupparit. Ei tarvii edes mennä heittää. No niin. Katsotaan nyt. Me saatiin 8 pistettä. Venny Benassi. Hei, limahtaa. Limahtaa 2 pistet. 3. Kiva tukka, bro. Näytän mikä on kiva kone. No niin, näytän. Kaukana. Heti tuli Eugeni Hilloa. Nyt kuuluisa Jarno. Johetaan. Pidetään se johtoa. Aika väsynyt. Ai. Kaveri etsii lasten palloa. No niin. Kato. Termos! Mut ei toi nyt niinku väsyny ole. Hillo on tulossa. Ei ole. Kaveri lataa. Me tehtiin hilloa melkein tolla. Ai. Venny Benassi. Kuivatetaan vähän sormi viimeksi.
heitä on vähän liittyvä. Ai kaveri on löytynyt täältä ilmas myykin. Tää on ripottelu. Aika tuntuu. Tää on ripottelu kulma. Pojika, pojilla on muuten painetta, kun on kamera tullut smyykin. Näytään nyt sinne se. Hei, kae päässä! Nyt tää on haastava paikko, siellä on Edenin väylä edessä. Älä heitä siitä välistä. Pitää ottaa kylkimyyrä siihen palloon. No niin. Ai, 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 teta! Teta, 9-9. Ei olekaan alussa osu, lopussa väsyy. Joku viisas mies noin joskus väitti. Mitä ai, sinä? Ei, ai, onneks sai video. Aika muuten helvetin heikkoa tekemistä. Nyt tulee kaikkien aikojen keilaus. Tää on niinku point of view. Mennään tällain selfie-kameralla. Katsotaan kuin käy. Kato, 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 kato! Ja kato, vamonos! Se oli leija. Niin väsynyt! Niin väsynyt! Kattokaa nyt näitä tuuppaamista. Meillä tuo näkyy äsken point of view card. Jaa, estraadille saapuu. Kaikki aikojen penamuuri. Noi on niin paisteja muuten. Hilla on tulossa. Ai, ai, ai. Vähän ranteessa vihloa. Kaadon jälkeen pitäisi aina antaa vähän painetta sinne. Mutta... Millä bolo läijä heittää? Kypärä, kypärä. Tääkin on tämmönen puoli lasten pallo. Nyt otetaan alkuvauhti. Kato, mä kuvaan sun vauhdin. Se on siinä. Oi! Kato, tididi! Aivan paniikissa, kaveri. Jotain mielipidettä nyt. Parempi olisi voinut olla. Kaveri on unohtanut vittu ripottelua. MPn ripottelun kulmasta. Ai, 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 välistä Edenin väylä oli liian suuri. Ja kun sudenmento lähti käymään pikkupoikien huoneessa, niin otetaan taas point of view kuvakulma. Viimeksi tää tuotti tulosta. Katsotaan kuin nyt käy. Tuolla on diskovalot päällä nyt, mutta ei se haittaa. Mennään. Ihan söpön näköinen! Eikä tullut kuin number, lucky number 7! Siellä on 7 pohjilla nyt. Mennään tällaisessa liikkuvassa kuvakulmassa. Ai, ai, ai. Nyt on kiva! Come on, come on! Lähtee nousuun. Nyt on kiva näköinen! Joo! Rankasee, rankasee! Nyt on Penillä muuten pikku paine. Pakko on korkata se. Väsynyt. Kattokaa tätä tuloskorttia. Pojat on tekemässä tänään sitä taatelia. Viimeksi oli kaato. Mikä on seuraava? Nyt on hyvä näköinen. Jättikö se vielä yhden? Näin! Tärkeä! Ei kun lipes, se lipes, se lipesi! Kato! Number 5 tuli sieltä. Nyt sun pitää... Voi syke nousee, jumalauta. Äijä pitää paikata. On rankkaa tää keilaaminen. Niin, no, nyt mä ajan kalja huikan tässä. Äijä latautuu. Mä en tiedä näkyyks tää tässä, mut oottakaa nyt. Älä heitä vielä! Suu on kostee, niin sit laitetaan eteenpäin. Kato, digi minä jo taustan, niin pakko onnistuu. Se on, no niin. Ai, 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 liian isot paineet.
Kolme heittoa on niinku jäljellä vielä. Tästä kyllä vielä väliin tulosta. Pojat on tekemässä kevyttä hittoa. On muuten aika väsyneet tulokset kaikki. Se on huono. Meni koko mitta keilattiin. Ja saavutaan kohti loppuhuipennusta. Kaksi kierrosta jäljellä. Dos jäljellä. Mä en tiedä mitä tässä jäi kuvaamatta, koska tallennustila oli täynnä. Mutta johto on meidän ja pidetään samassa tilanteessa loppuun. Mut siinä on silti sitä baueria, niin tulee vähän niitä kivaa kolinaa siellä. Ai vittu, osu jalkaan! Mikä osu jalkaan? Mä oon keilapaan! Kaikkien aikojen erikoisin. MP sitten lyö tuota keilapallo lomaa jalkaan. Nyt oli. Se oli Nilkka ralli. Venamuuri. Nyt aletaan ole isoja asioiden äärellä. Kivan näköinen on. Olli paikkaa. Kutonen. Kyllä tää nyt näyttää sieltä, jos ei tuu paikkoa, niin hilloa tulee meille. Luotto on kova. Tiedätkö minkä sä unohdit? Ripottelu. Niin on. Nyt on käsi kuivana. Kohta muuten tilikki. Kohta oi. Ja lähdetään kohti viimeisen väylän magiaa. Kattokaa, toi vetää kutosella. Ei oo ku yhdeksi ikkajoni. Oli väärä perspektiivi. Aika vihainen. Nyt otat sen paikon, veli. Se no. Keskelle latu. Se on mitti vaan. Ei. Täyttä paskaa, sano minä. Ai. No, pelisuunnitelma. Joo, näitä ratkaisuhetkiä. Kestääkö kantti? Jättää hommia pennelle. Haistatte sitten. Haisee se taikina. Rikkomassa satasta, jos et sä tee nyt tähän tulosta. Ollaan muuten puoli aika paljon. Ei ne on golfissakaan rikkonut satasta ikinä. Niin mennyt aina yli satasta. Paineet on kovat. Nyt en tiedä mitä tapahtuu. 98! Mamono! Täällä on pojaa viidellä keilalla. Ja 5 euron voittoon. Tämä tekee sutaatti. Ai, voittaminen on aina mukavaa. No niin. Ja pojat alkoi kiukuttelemaan sen verran paljon, että ne halus ottaa tupla tai kuiti, joten mehän ei haasteesta niin kuin kieltäytetä. Seitsemän ainoastaan. Hyvä näköinen. Eikä osu! Huono aloitus! Katsotaan mihin kaverit pystyy. Paineita ei ole. Mä luulen, että sä olet vaan humalassa. Aika väsynyt. Hyvin väsynyt. Veni ottaa iisisti. Peni! Sitä se keskiolut ja pitcha teettää. Kuvataan täältä niinku lintuperspektiivistä. Hyvän näköinen. Ai. Aletaan pelaa. Joo, tilanne on huolen välin jälkeen niinkin huolestuttava, että pakko ottaa huikka. Konseptiin kuuluvaa. Tilanne on siis seuraavanlainen. Meillä on 39. Kaverille 5-3. Helvetin heikkoa tuppaamista ollut, mutta nyt otetaan sinne se kuuluisampi kaato. Se oli siinä, näin! Vittu, aina jäänyt. Only one, mä hoidan. Se on siinä! Näin!
kameran antama paine ei meitä haittaa. Varo, varo! Jätti yhden kuulan. Oto perspektiivi. Ai, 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 ai. Kaveri survoi ihan. Jäänny! No siihen jäi kaks sulle vai kolme? Kolme, se on mut on suora linja, mitti vaan painattu. Sorimetri ei ikään. Ja sit tähtäyslinjat kuntoon ja vamona. Meillä on siellä peukkujumia. Ai ai, toi oli rulli. Se oli piispan työntö. Tukitupperi rupes jotain vittu varmistelee. Ai. Ripotellaan. Vittu otetaan. Pistää se. Huolestuttavampi tilanne ne viimeisen välän magiaa. Se on kypärä käteen ja kohti kypärää eli kaatoa. Nyt se vedetään käänteinen Maikkeli. Tää on melkein pakollinen sinne. Niin on, mut kato, unohtuu ottaa mut. Silloin kun ripotellaan, niin yleensä tapahtuu ihmeitä. Vittu se oli paska. Siellä on voittajat. Katsotaan kuinka paljon pojat tekee dineroa. Kattokaa nyt alle 100. Pojat otti nyt kyllä dineriä. Oli siinä, säästettiin vähän dineroa. Lopputulos näkyykin. Äijä joutuu kaivaa kuvetta, mulle joo. Kiitos hei, tää oli hauskaa. Me otetaan vielä yksi kuppa ja kuitti. Kohta siirrytään biljardin pariin, koska täällä Stellon Bowl-sirkuksessa on vaikka mitä. Ja ollaan saavuttu yläkabinettiin. Kiilaukset keilattu, niin lähdetään pelaamaan El-biljardi. Äsken oli pieni lämmittelymatchi, mutta nyt on totisinta totta. Eli mikä meillä on, tupla tai kuitti? Niin, vai? Tupla tai kuitti ja 2 euroa per pallo. Ykkäkö ihailkaa hetki Bowl-sirkusta. Siellä on keila ja siinä on alapaari. Tididi. On kuullut jyky pelaajien pelimiehet. Jos joku tietää, kertokaa, että tähän pitäisi tulla täältä ykkösen jälkeen pieni J-kirja. Kaks värisissä. Nyt oltais aika niinku virallista asiaa. No niin. Mut pelin säännöt. Pasipallo pelataan, eiks pelata vikaa? Maalataan kerran. Joo. Ja mikä meillä oli? Vapaa pallo mistä tahansa muusta. Joo. Siinä se on. Siinä se on ja vamono. No niin, kato, pelimies ottaa Ele Gigariittoksen siellä. Mitä haju, mitä toi tekee, mutta... Näin mä. Vähän Baueri nyt siihen, että hajoispa. Tidili, kasi. Eikä mene mitään. Siellä on hyvää kolinaa. Kolmonen meni, eli yksi väri. Niin ja meillä on silleen, että saa niinku parit saa jatkain omaa vuoroa. Niin, jos osuu omaa, niin nyt pitäis saada no. Mietää kierrettä siihen pauloon. Näin! Upau täällä. Älä mene sinne maskiin. Jatketaan saman tien Seppo eli Seispa sisään. Ai. Päätös on tehty, pamuki. Varo. Oi. Aika jämäkkä. Ai, loppu pituus kesken. Ei. Otetaan liittyen. Ei tota saa käyttää. Nynny. Kato. Ai. Tää on naurettavaa. Tää on naurettavaa. Tyri vielä.
upotti. Ja kato, jättää vielä velhuin painoille. Oho, ai. Oota. Onks se tosta hupparista kiinni kun loistaa? Ensi... Meniks? Ai joo, mä jotain revit on kättä. No niin. Ensimmäinen ikinä. Welcome to my show. Nyt mä pääsen ekaa kertaa lyömään. Nyt alkaa niin sanottu pöydän tyhjä. Meillä on vielä 5 palloa, pojille enää 2, eli alhaa tyhjentää. Ootte sitä kuullut ennen, täällä on myös klassinen perspektiiv, eli matohönkä. Klubi kluppari vittu. Come on. Ai. Ei se nyt huono ollut, plussa miinus rundi. Penamuuri on muuten paineissa kaveri. Ei muuten ole menossa, näki heti. Tullin nyt ja sinne pelipaikoille, koska kova rasvan käsi on tänään helvetin vakaa, kuten olette nähneet tuolta keilauksessa. Sinne sivukulmaan. Mene nyt. Ai. Ja liian aggressiivinen leikkaus. Oho, tididi. Oi, kaikkien aikojen virhe. Nää maksaa. Ai. Se on käsipallo sit. No. Niin, mä unohdin. Topa leikkaa pois. Ei tarvitse. Ei. Upauttaa. Ei ylenä. Kato. Oho. Ei yletä tähän. Kyllä mä laitan sen. Okei! Termos! Termos! Tulee! Näin! Rulli nyt sinne maskiin! Tolppaa. Se oli kaunis kierros. Termos! Rupee ole ratkaisun hetkiä! Ei lähelläkään! Ja se riittää, se riittää. Menee. Sukeltaa, sellainen hiljainen tää tohon, tai tohon noin, tohon noin. Kasi tonne, no niin. Mene nyt sisään, se on tärkeää. No menee se aina. No. Vähän, no niin, mutta sä pääset sieltä tänne. Mitkä on matka? Kato, se on maalikamera. Tänne ei, näin, kameraa ei, kohti. Ei. No niin, ratkaisu hetkiä, pamugi. Ei lähelläkään. Hyvä blokki. Ei ole. Ei ole. Mitä mä teen? Nyt on vaan. Tiedätkö mikä on leijä? Meidän väliosuma. Laita sun ihan hiljaa tohon ja jätä niille käsipallon hönkkä. Jättä peli, ladies and gentlemen. Ai ja liian kova. Hyvä on. Ja ihan kahden hetki bowl sirkusta. Sellossa hölli. Espoolaistunnelmaa, kaikina on. Tohon noin kun painat, niin vittu. Kumpaa, etu vai keskisormi? Vaan tohon noin. Häiritseekö sua yhtään lintuperspektiivi? Ei kyllä. Ai jää, joku lintu vaan. Hyvä on. Ei ole. Ei, ja käsipallolla mennään. Ja hän tekee! Kiva. Kerrankin osu. Äijä vei tämän pelin meille, mutta ratkaisu lyötti aina ratkaisu. No niin, ja tervetuloa takaisin. Biljardit ja keilailut on keilattu ja Meksin kautta ollaan saavuttu pimeyden puistoon. Ja pimeyden puistohan on sellainen paikka, että täällä on tuoksua ja tunnelmaa, mutta me lähdetään tämän pikku tämmösen niinku fiilistelyn jälkeen katsoa LIFK-peliä. Come on, Study Kingit, se on siinä. Mut helvetin iso kiitos Espoon Sellon Sirkukselle. Näin juuri. Helvetin makea paikka. Ihan 5/5 palvelu. Mätöt. Niin, no, kokemus, kaikki onnistuu. Menkää pitää hauskaa sinne.
Siellä on saunakabinetti, YMS, niin hei. Kaikki on Minturaisessa, Bowl Circus. Me kiitämme ja lopuksi vielä kiitos Karin Bentleylle. Koska hoitin liput IFK-matsi ensi kertaa. Se on moro. Pallo ilmaa, pallo ilmaa. Molade aivemetti teke killaa. Pallo ilmaa, pallo ilmaa. Ei herra tänne tullu juomaan mitä limsaa.